Oh shit, tervetuloa taas täällä ollaan pelien ihmeellisessä maailmassa. Mitä helvettiä tapahtuu, kun pelataan taas Prison Escapea? Vai mikä peli tää oli? Tää oli toi... Prison Simulator, man. Yeah. Joo, tänään mennään eteenpäin. Käydään, mikä homman nimi? Go get prisoners from the shell pack. Alrighty. Elikkä tänne päin varmaan pitää mennä. Tosta vaan ihan täysin. Ihan täbö. Paljon mä respektit. 50-40. Aika hyvä. Noni. Ei oltukaan vielä perin. Hirveen pitkä matka. Puoli maraton pitää juosta tänne. Saatana selkokki. Okei. Mites tää? To go to the workshop, select some prisoners using the clicker first. They will be ready for assembly. Okei. Eli me tarvitaan clicker. Ja sitten meidän pitää valita kukkoja. Tää näyttää niin masentunut. Otetaan tää. Se viiltee ranteet tossa auki, niin... Okei. Okei, follow me, Tapil. Alright, baby. Okei, kuka se on seuraava semmonen? Tosi masentunut. Hei, tää nukkuu tää, niin mennä häiritse. Se näkyy, tää painaisi, kun pyörii siihen malliin tänne. Mitä ukko? Ah, hyppäs kun heinämies. Heinämies? No, täälläkin joku nukkuu. Joo, mä oon ihan samaa mieltä tosta. Sä oot siellä. Täällä joku meininki. Ahaa. Nyt tukko ei pestä käsi, mennään leikkiin. Ei leikki, kun tekee jotain hienoa juttuja. Tällä runkkarilla on kusihetki menos. Niin mennään tästä. Noni. Nyt mennään, että sanotaan 5 heppuu täällä näin saatana tekemässä. Juttuiko meille? Okei. Elikkä Tabi. No niin, ja sitten töppöstä toisen eteen. Mie menen tästä nytten. Mennään tänne näin, saatana. No, mitä äijä? Elikkä... No, siitä mäkin ihan samaa mieltä. Hepette hei vaan. No niin. Sit juoksee niin saatanasti. Sykkii. Täällä on vissiin workshop, kyllä. No niin, ukko, me tultiin leikki. Okei, nyt on taas nyrkit käteen. Niin helvetti se juokset. Jarrut päälle. Miten pystyy pistämään nyrkit käteen? No en mä tiedä. Okei, now go to the locker on the right of the entrance. Alright. Take out your chosen tools. Okei. Eli mun pitää antaa näitä hitoa työkalui, niin voi sitten murhaa toisensa. Okei, prisoners work, no. But if they work longer, the prison will earn more money. Mä laitan, koska mä saan massia. Kun ei niinku oikeeskaan töistä rahaa. Eikä mitä? No niin, ihme paska, mä hakee työkaluja. Nyt saatan loppuun se peleily. Okei, tost faili jollekin. Kukas teillä on sä oot niin tiedoston näköinen jatko, kun saatana kaiken näköistä tekstiä, niin saatat tosta file. Mitä mä oon sellainen faili? Pitäis ottaa kaikki näin täältä? No, otetaan kaikki tosta tommonen. Noin, kiva juttu. Okei, no niin. No niin, turpa kiinni nyt. Tossa sulle tommonen tiedosto. Eppä tekee sille jotain. No niin, sä oot parta Jeesus. Sä voit ottaa tosta vaikka tommoseen... Metal-taken tossa screwdriver jotain. Okei, tää äijä niinku höpöttelee niin saatanasti koko ajan. Ja annetaan sille joku tosi siisti. Vaikka range. Joo. I want to do something else. Turpa kiinni, sä saat hämmerin. Ja kun annetaan tälle se puukko, niin se voi puukottaa jonkun. No ei, minua vähän itkettää. Olin nyt tämmönen läpsi täällä vankilassa. Noni. Älä saatana osoittele, että tulee hämmeris perseeseen. Noni, mitä sit?
Make sure the prisoners work. Okei, okay. Sulla on hyvä viilaus menossa. Siinä saa tämän hirveen pölkky tossa. Pikku viila. Joo, joo, joo. Hyvän näköistä saa tämä äijä vaan paukuttaa hammerilla. Ahaa. Mitä saatana tälle pelleillä yhtä? Että ne ei tultu pelleille vaan tekee hommi. Okei, mitä sumee? Saat tää niinku... Aha. Nyt. Ei saa antaa pankia nyt tolleen nyt tönnissä, saatana. Mun lauta. Ja mihin sä oot menos? Mihin sä oot menos? Ai sä menet tänne itkeä. Okei. No itke siin. My hands are itchy. No. Vai niinku ihan jees. Miks sä et tee töitä, hä? I want to rest. Sulla on koko yö aikaa nukkua, saatana. Haluatko pampus perseeseen vai? Nyt! Hommat jatkuu! Älä mene sinne pöydän sisään! Aha, mitäs nyt tapahtuu? Oh, joo, joo. Nyt kuule, tämä tulipalo jossain. Erittäin cool. Kuka täällä on riehunut? No niin. Noniin, rally here. Sitten. Täät lähtee kuule. Tulipalon sammutuslaitos lähtee nyt lentoon. Mikä satana sammutin tää on, kun tulet niinku lähet pois? Joo. No mitäs sit? No niin, mitäs täällä nyt on? Berseldyshätänä. Mä pistän tän pois. Okei. Okay. Kuka sytytti sen tulipalon? No se olit selkeästi sinä, kun sä höpöttelit. Nyt tulee pampusta. Ei sytytellä enää niitä tulipaloja, tai rupee pamppu heiluu. Tuliks selväksi? Niin sä hävisit. Haa. The next fucking day. Niinpä. Mä oon ihan samaa mieltä. Noni sä. No rupeepa lauleskelee siitä vähän silleen, että antaa sen jutun nyt takaisin. Annat sen mulle. Mistä mä näen sen? Yeah, no man. No niin, hän on teillut kun perses puolukkaan ja silleen. Joo. Anna tänne. Noni, ja tool tänne, kiitos. Kiitti, näkemiin. Is it over? Yes. Noni. And be ready for shakedown. No? Okei, saatis mun kaikki. Okei. Sit pitää shakedowna. Nyt lähti. Mitäs sulla on tää? Kuka siellä? No joulupukki. Hiplaili vähän tossa tolleen. Eikö mikään mitään oo kenelläkään? Kyllä nyt oli. Mitäs täällä on? Pieces of wood. Mikä on tämä? No en helvetis, ihme paskaa. Täällä ei mitään puupalasia vielä mihinkään. Ne on kallisarvoisia. Oh, welcome. Mä painoin väärää nappia, nähä. Noniin, turpa kiinni. Ei saatana, painoin taas väärin. Piti panna F, no niin, tosta. Sullakin on puunpalasi. Miksi sulla on puunpalasi? Mitä sulla? Aha, Coca-Cola. Sen sä saat pitää. No niin, hyvän näköistä toimintaa oli kaikilla. Oli tämän puunpalasia taskut täynnä. Ja tota, hirvittävän näköisiä tuommosia palikoita teitte, mutta eipä siinä mitään.
Me voitais nyt lähteä takaisin toi selleihin, päästä se itkemään. Ja totta sitä rataa. Ei muuta kuin follow me, let's go. Ovi auki. Joo, se on, on ihan selkeä. Ovi oli siinä. Miksi teidän pitää höpöttää niin paljon koko ajan? Tää ongelmia aivoissa. No varmaan sen takia ne täällä vankilassa onkin. Niin tää on jotain semmoista. Yeah! Mennäs tänne. Kaikki tuloo ehkä. My hands are itchy. Holy shit, kuoli kovalla. Mitä fuckia? Hyi saatana, kun sääkeen kunnon jumpscare. Noniin, free time. Pitäisikö mennä aina vähän tykittään tykkään? Täällä vähän testaat. Se oli kuseeseen. Okei, tykkimesta on täällä näin, niin mennään tänne. Oh. Miksi toi on noin shadin näköinen, toi kattelee olkansa yli? Ai niin, meillä on tää aseenputsausjuttu. Onpa se likainen. Okei, pitää niinku purkaa toi ase tosta noin. Joo, hyvä. Yes, sir. Ahaa, no mitäs saatana? Noni, tosta. Noi pois, nyt hommonen iskuri tuot helvettiin. Noi, tommonen. Noi. Musta mä liikuttan tätä. Me pitää ottaa lipas pois. Noni. Mistä tää on revitty, jos tää on hanurista? Noni. Se on aika laisia. Sitten me tarvitaan tommos niinku putshausjuttu. Miten me pystyn? Häh? Otetaan tos toi. You have to use spray. Noin, sprayataan se tohon päin. Noin. Tonne vähän. Oh, on aika hienoa. Ah. Sitten otetaan töttöröä tolle noin. Eiku ragil. Halo? Miten tää toimii? What? Ai näin, alright. Hirveet soundi lähtee nyt tämmöset. Ja kun taika iskusta, se on puhdas. Joo. On taas tuot toi liipasinko tää on. Swab. Tossa on swabi. Joo, no niin. Onks nyt valmis? No ehkä. Tuo, tuommoinen, sekin pitäis vabbailla. No. Next. Tästä on lipastot, nyt näyttää niin hirveen näköiseltä. Aika paljon menee ohi. No ei saa, että meillä on onneksi kama. Sitten swabbaillaan. No. Good as new. Sitten otetaan toi runko tosta noin. Tunketaan sinnekin vähän kama. Yes. Senkin pitää räggää. No. Mikähän toi on? Ah niin, pitää pistää takaisin. No. Lipas. Iskuri. Sit toi. Luistiko toi nyt oli? Hyvin luistaa. Okei, onks nyt valmis? Mikä? On. Nonni. Erittäin perseestä. Jysäteläs pari paukkuu tosta. Level 3 tarvii oikein meidän semmosta. Haa. Niin
tuo niinku hela. Headshotissa lähtee 2 helaa. Ehkä 3. Hetkinen. Ihan hyvä. Ota vielä yksi. Tosta. No, tuu mun seinään. Lipas kiinni, täytyy liikkua taakse. No. Huonompi accuracy kuin äsken. Ihan hyvä, mutta samat pointsit. Hetkinen. Miten voi olla samat pointsit, kun on niin huonompi aika, huonompi accuracy? No en mä tiedä. Paljon meillä on vielä free timea. No ei vissi oo. Okei, okay, go to the search room. No mennäpä sinne. Joo, mä oon ihan samaa mieltä tästä taas. Ihme äinää siellä. No niin, mitäs me tää? Go to the desk. Call for the prisoner over the loudspeaker. Blum blum blum. No, mä en tiedä, mun pitää varmaan tutkia sun juttuja. No niin, kiitos. Niin kun tänne piti pistää. Pick up and put the prisoners... prison items on the shelf. Aha. Kine. No mä heitin sen lattialle. Ota vähän. Toho. Search prisoner. Mitähän kamaa tää on vetänyt? Okei, sipsiä sä voit pitää. Mitäs sit? Okei, dokumentteja on jossain tässä. Okei, mitäs tässä pitää katsoa? Trevor Walker, juu, sit sillä on tommonen niinku ID tuo 707124, sekin on, ja Block A, missä sen saa tuot, saa tietää. Sit sormenjäljet näyttää ihan sormenjäljiltä. Se on animal cruelty, ihmes jätkä. Lifetime pitäisi olla niinku sentence. Okei, tollanen näköjään jo, mitä pitää tehdä. Okei, no niin. Mites mun sit pitää? Se on ihan perseestä. Pistää siellä joku tommonen tohon noin ja pääset meidän hienoon kauppaan. Kauppa? Okei, no niin. Heippa. Ai se on releasing. Okei, rebriefing room. Missä saatanassa on? Onks tää? Tossa. Noni äijä. Huus huriseen. Are we done for today? No ollaan jo, mä en jaksa näin yhtään tätä päivää. Level 3. Okei, me saatiin $10 lisää. Massi ime hilloo nyt on hiljaa. Respektit nousi kuordeilla 3%. Piitottiin 5 prisoneria sillain. Missä vaiheessa me piittasin 5 prisoneria tämän päivän? No en mä tiedä. Noni. Joo. Semmonen päivä tänään. Mitäs seuraavaksi pitää tolle puhua, mutta nyt tää episode jää tähän näin. Jatketaan ensi kerralla taas lisää seuraava päivä ja seuraavat kujeet. Ja sillai. Alright, ei muuta, mutta että nähdään ja ihmetellään. Moro moro.